Okei, tätä on toivottu aiheeksi. Joker Out, slovenialaisbändi, joka hurmas yleisöt vuoden 2023 Euroviisuissa. Mä oon Yle X:n musatoimittaja Katri, ja tällä kanavalla otetaan yhdessä haltuun kiinnostavia artisteja, bändejä ja musa-aiheita. Joker Out-video on pyydetty pitkään. Mikä olisi sun ultimaattinen toiveaihe? Miksi Joker Out on kolahtanut niin kovaa suomalaisten sydämiin? Mistä bändin nimi tulee ja mitä meinaa Shagadelic Rock and Roll, jolla Joker Out kuvailee omaa musaansa? Entä mitä Joker Out opettaa meille Euroviisuihin ja musakilpailuihin suhtautumisesta? Ja Baby Boot, Joker Out-fanit, te ootte mukana videolla, koska te kerroitte, mikä Joker Outista tekee teille erityisen. Ja mä kysyin kuulumiset myös bändiltä iteltään. Indie-rock-bändi Joker Out perustettiin 2016 Ljubljanassa Sloveniassa, kun jäsenet oli lukiossa. Siinä yhdisteltiin parin eri bändin tyyppejä ja jäsenet vähän vaihtui, kunnes lopulta päädyttiin nykyiseen 5-henkiseen Joker Outtiin, johon kuuluu solisti Bojan Sveticanin, rumpali Jure Macek, kitaristit Chris Gustin ja Jan Peteh sekä basisti Nace Jordan. Joker Out-nimi. Mistä se tuli? No, se syntyi ryhmächatissa. Bändi pyöritteli nimi-ideoita ja ensin joku heitti ehdotuksen Joker, mikä ei sit tuntunut kuitenkaan tarpeeksi iskevältä, joten siihen lisättiin Out. Nimellä ei siis oo mitään sen isompaa merkitystä, vaan se vaan kuulosti hyvältä. Joker Out on tähän mennessä julkaissut 2 studioalbumia. Umazane Mislin 2021 ja Demonin 2022. Tällä hetkellä bändi työstää seuraavaa levyä. He on saanut tunnustusta ja palkintoja, muun muassa useita Slovenian emmoja. Joker Outin musassa indie rock yhdistyy taitavaan soittoon, siinä on jotain retroa, on sellaista balkanilaisuutta ja on pilkettä silmäkulmassa. Joker Out itse kuvailee musiikkiaan shagadelic rock'n'rolliksi. Eli Okei. No jos etsii shagadelic-sanan merkityksiä, niin vastaukseksi tulee liian seksikäs. Niin seksikäs, että herää fantasioita. Orgasmillisen seksikäs ja seksikäs törkeän retrotyyliin. Eli voidaan sanoa, että bändi pitää musiikkiaan seksikkäänä. Good for them! Toi termi on muuten napattu Austin Powersista. Millaisista asioista Joker Out tekee biisejä? Esimerkiksi mielenterveydestä. Everybody's Waiting syntyi Bojanin äkillisistä ahdistus- ja paniikkikohtauksista lavalla ja arkielämässä. Bojanilla oli iso paniikkikohtaus ollut lavalla, joka sai aikaan sen, että lava ei enää ollut se turvallisin paikka olla, ja siitä stressin tunteesta syntyi Everybody's Waiting. Plastika-biisissä Joker Out laulaa kauneuskirurgiasta. Biisi on vastaus tutkimukselle, jonka mukaan suurin osa teini-ikäisistä tytöistä haaveilee plastiikkakirurgiasta ja ulkonäön muokkaamisesta, jotta he istuis kauneusihanteisiin. Euroviisu-biisi Carpe Diem syntyi ajatuksesta taistella tänä päivänä tapahtuvia asioita vastaan. Se, että Euroviisui ei voitu järkätä voittajamaassa Ukrainassa sodan takia, on bändin mielestä aikamoinen osoitus siitä, miten levottomia aikoja me eletään. Joker Out koki, että muusikkoina he voi levittää positiivista energiaa ja tärkeitä viestejä. Bändi ei halua tarttua aseisiin, vaan heidän aseenaan voi toimia laulut. Ilmastonmuutos ja ekologisuus on bändille tärkeitä arvoja, ja tää kuuluu Novi Val eli Uusi Aalto -biisin sanoissa, missä kritisoidaan vanhempia sukupolvia ja heidän virheitä, jotka on nyt sysätty nuorten niskaan. Okei, tutustutaan Joker Outin jäseniin vähän tarkemmin. Bojan, bändin laulaja, oli jo nuorena päättänyt, että hänestä tulee tähti. Bojan mietti kumminkin musiikin ja näyttelemisen välillä, ja hän on itse asiassa näytellytkin parissa eri sarjassa, ja näytteleminen edelleen kiinnostaa. Bojanin haaveena on joskus näytellä pahishahmoa. Voitteko te kuvitella tää tyyppi pahiksena? Bojan on päävastuussa Joker Outin lyriikoista. Chris, eli toinen kitaristeista, ei koskaan ajatellut, että pystyisi elättää itseään musiikilla. Chris on opiskellut yhteiskuntatieteitä ja kansainvälisiä suhteita, koska ajatteli, että sitä kautta työllistyy varmasti. Chrisin äiti on tehnyt töitä levyyhtiöissä ja isä on ollut tunnetussa slovenialaisessa rockbändissä Bigfoot Mamassa, joka muuten on ollut Bojanille tosi tärkeä bändi ja vaikutus omaan tekemiseen. Chris ajattelee, että vanhempiensa taustan takia hänellä on ollut ideaalit edellytykset menestyy musiikissa, mutta Chris kumminkin itse aloitti kitaran soittamisen vasta 14-vuotiaana. Toinen kitaristi Jan on opiskellut matikkaa, koska se on ainoa luotettava asia maailmassa ja luo rakenteita meidän ympärille. Okei, Jan on myös sanonut, että hän toivoo, ettei matikan tarvii olla hänen ainoa elämäntavoite, ja kyllä mä näkisin, että Joker Outissa on Janille myös hyvää elämäntavoitetta. Everybody's Waitingissa Jan muuten soittaa sähköpianoa, mikä on uusi aluevaltaus kitaran lisäksi. Bändin basisti Nace olisi kuulemma valinnut eläinlääketieteen opiskelun, jos olisi käynyt yliopistossa. Hän kuitenkin huomasi, että musiikki on se oma intohimo. Lukion jälkeen Nace lähti maailmalle ja soitti bändissä risteilyaluksella, joka purjehti Itämerellä, Suomen, Venäjän ja Ruotsin välillä. Joker Outin jäsenistä vaan rumpali Jure on koulutettu muusikko. Hän on soittanut lyömäsoittimia myös klassisissa kokoonpanoissa ja esimerkiksi sinfoniaorkesterissa. Jure on myös opiskellut elokuva-alaa. 2023 Joker Out edusti Sloveniaa Euroviisuissa biisillä Carpe Diem. Mun mielestä on mahtavaa, että vaikka he finaalissa lopulta sijoittuu aika sinne loppupäähän, siellä 21,
26, niin he sai silti napattua itselleen tosi uskollisen fanikunnan. Slovenias bändi oli jo ollut tosi suosittu, mutta viisut nosti Joker Outin koko Euroopan tietoisuuteen. Et sijoitus oli ymmärrettävästi bändille pettymys, mutta tästä tekee myös sen, että ei sillä ole kauheasti loppujen lopuksi väliä, että miten siellä Euroviisuissa tai muutenkaan musakilpailuissa esimerkiksi sijoittuu. Jos on kiinnostava ja toimiva juttu, niin fanit kyllä löytää sen pariin. Ja Joker Out hoiti koko viisumylläkän niin hyvin. Heistä välittyi sellainen hyvä meininki ja ilo, he ystävystyi ihmisten kanssa, uskalsi hassutella ja tuntui siltä, että vaikka Joker Out esiintyi tosissaan, niin he ei puristanut mailaa liikaa. Et ei mikään ihme, että se viehätti ihmisiä. Carpe Diemistä tuli myös Euroviisujen ulkopuolella iso hitti. Sitä on striimattu Spotifys yli 20 miljoonaa kertaa ja sen menestys on ollut slovenialaisartistille ennätyksellistä. Viisujen jälkeen Joker Out lähti Euroopan kiertueelle ja vieraili myös Suomessa ekaa kertaa syksyllä 2023 loppuun myydyille yleisöille. Ja nyt keväällä bändi palasi uuden Euroopan kiertueen merkeissä taas Suomeen. Ja kesällä heidät on muuten buukattu Ruisrockiin. Bojan on sanonut, että Euroviisut esitteli heidät tosi isolle yleisölle tosi lyhyessä ajassa ja että ihmiset on todella löytänyt heidän musansa. Fanit kääntää biisien lyriikoit omille kielille ja opettelee sloveniaa. Bändin jäsenet on jopa päätynyt nimmaroimaan sanakirjoja. Fanei ei haittaa yhtään, että Joker Out ei tee musaa englanniksi, vaan päinvastoin. Mutta bändi itse ajattelee, että on oltava realistisia, että voi vielä laajentaa sitä kuuntelijakuntaa entisestään. Joker Outin viimeisimmät sinkut on ollut englanninkielisiä. Suomalaiset on todellakin hurahtanut Joker Outtiin. Bändi on myynyt täällä kultaa, keikat on myynyt loppuun ja on faneja, jotka kääntää Joker Out sisältöjä suomeksi. Joker Out on ollut Suomen keikoilla ihmeissään siitä, että miten fanit on ottanut sloveniankieliset biisit haltuun ja laulaa myös vanhempaa tuotantoa mukana. He kertoo, että ei olisi osannut arvata tätä suosioa, mutta tavallaan se ei yllätä, koska suomalaisissa ja slovenialaisissa on paljon samaa. Bändillä on Suomessa tosi kotoisa olo. Ja moni suomalaisbändi on myös ollut Sloveniassa tosi kova juttu, niin kuin Him ja Sunrise Avenue. No yksi syy siihen, miksi Joker Out on saanut erityishuomioon Suomessa, on Kääriä. Bändillä oli viisujen aikaa erityisen lämpimät välit meidän Kääriään ja ystävyys on jatkunut. Kääriästä ja Bojanista tuli viisubestikset. Ja se oli juurikin Bojan, joka sitten tuli heti lohduttamaan Kääriää viisutulosten jälkeen. Bojan on sanonut, että heistä tuli siinä viisumyllerryksessä elinikäiset ystävät. Se, että he siinä hypessä ja kaauksessa onnistu löytää tosi läheisen ystävyyssuhteen, on todella ainutlaatuista. Bojanin ja Kääriän ystävyys sai somekansan liekkeihin, ja tää heidän bromance inspiroi lukuisia meemejä ja videoita, ja paljon myös silleen shippausta, fanfictionia. Archive of Our Own fanfic-sivustolta löytyy satoja ja satoja tuloksia Bojanista ja Kääriästä, fanfictionia ja fanartteja. Samoin Wattpadi-sellatessa löytää lukuisia tarinoita. Koska Joker Out on Suomessa niin fanitettu, niin mä halusin myös kuulla tietysti myös, että miksi. Niinpä mä kysyin teiltä somessa, että miksi Joker Out kolahtaa. Ja näitä viestejä tuli siis ihan ennätyksellisen paljon. Niitä on ollut aivan ihanaa käydä läpi. Kiitos kaikista viesteistä. Ja mä poimin näistä nyt tiettyjä vastauksia, jotka hyvin maalaa kuvaa siitä, että millaisena fanit näkee Joker Outin. Yksi juttu, jonka todella moni nosti vastauksissa esille, on live. Tässä on bändi, joka syttyy täyteen loistoonsa livenä. Keikan jälkeen tulee tunne, että on pakko päästä heti seuraavalle. Joka keikalla on tarjoilleet sellaisen dopamiinipommin, että koukussa ollaan, ja hyvä niin. Harva bändi on 100 kertaa parempi livenä kuin levyllä. Joker Out on sanonut, että kovan liven salaisuus on se, että he nauttii siitä. He tykkää omista biiseistään ja tykkää olla lavalla. Ja se myös vaikuttaa, että jäsenet on ystäviä ja että heillä on maailman paras työ. Joker Out myös kokee, että he on varmoja esiintyjiä, koska he on tehnyt niin paljon keikkoja. Kuulemma Sloveniassa nuorilla muusikoilla on tosi paljon mahiksia keikkoilla. Sitten musta oli ihanaa, että fanit kokee Joker Outin turvallisena bändinä. Että keikoilla on hyvä olla, on lämmin ja avoin tunnelma, saa olla oma itsensä ja bändin jäsenet välittää faneista. Ihania, aitoja, taitavia tyyppejä, jotka on niin raikkaan epätoksisia. Heistä ja heidän musiikista tulee turvallinen olo. Niistä huokuu rakkaus tota hommaa kohtaan ja keikoilla on aina sikaturvallinen olo. He ovat tuoneet älyttömästi iloa ja hyvää elämääni, mun safe space. Okei, turvalliseen ilmapiiriin liittyen. Bändi kertoi, että tiet erkani viime vuonna heidän PR-edustajansa kanssa taustasyynä just se, että he halusivat taata ihmisille turvallisen ilmapiirin ja PR-edustajan kerrottiin rikkoneen tätä. Teidän vastauksissa korostui myös faniyhteisön merkitys. Rakastan ihania ihmisiä koko porukka, pelastanut mut pohjalta ja on ikuisesti kiitollinen. Joker Outin keikoilla on ihanan lämmin ja yhteisöllinen tunnelma.
tunnen kuuluvani hyvin joukkoon babybuihin. Slovenian kielestä tuli myös paljon kommentteja, esimerkiksi näin. Ihailtavaa, miten laajan yleisön ne saavuttaa, vaikka suurin osa biiseistä ei ole englanniksi. Joker Out yhdistää eri kulttuureja Euroopassa. Vaikka ei ymmärrä sanaakaan, niin biisit vaan hittaa ja kovaa. Heidän musiikki on tosi ihanaa, vaikka se onkin kielellä jotain yleisesti ymmärtäisi, mutta on päässyt oppimaan vaan niiden takia. Slovenian kieli kuulostaa kauniilta ja bändi tuntuu istuvan suomalaiseen mielenmaisemaan hyvin. Tää on ihanaa, koska Bojan on sanonut, että heille sanottiin alusta alkaen, että slovenian kielellä ei pärjää edes Sloveniassa, eli mahdotonta menestyy Balkanilla ja laajemmasta ulkomaan läpimurrosta ei ollut puhettakaan. Mut Bojanin mielestä musiikki on erityistä just siksi, että ei sitä tarvii ymmärtää, se pitää vaan tuntea. Okei, tässä Joker Out. Hi Joker Out! Hey, Gandri! How are you guys? I think I can say collectively we are very good. You have caught us on the last day of our March tour. So tonight we are in Padova in Italy. This is the 19th concert this month. Ooh, it's been a crazy year. How has it been for you as an experience? Well, one thing that we can say for sure is we have zero idea of how long this year has been. Because we cannot determine what happened 5 years ago, what happened 3 years ago, and what happened 4 months ago. And so this has been a very long and a very short year, both. But yeah, it's changed our life tremendously. We have been practically traveling ever since Eurovision. We've been to Finland more times than we've been at home, probably, at this point. So it's been hectic but beautiful. This year we spent more time in Helsinki than Ljubljana, I think. Yeah. More days we've spent in Helsinki than in Ljubljana, for sure. What is the biggest thing you've learned during this year? How to live with 5 people constantly and how to try and be healthy on a tour, or at least when you're traveling. Jan has something. Maybe he learned how to play mandolin. Yeah, a couple instruments. Yeah, actually. I think like the weirdest thing for me, like traveling through all the countries and like every day you hear a new language, and I've learned how to say hello at least or thank you in a couple different European languages. How do you say thank you? Kiitos. And last year we had probably a lot of pressure on our shoulders, and this year we put that pressure on our team, so a bit more chill this year. I gathered some questions from your fans, and I have to say I got like a crazy bunch of them. A lot of fans you have here in Finland, which you probably knew. Did it come to you as a surprise how Finnish fans have adopted you as their own? I would say definitely yes. We've never ever had experience with any foreign fans before Eurovision. The pure fact that collectively fans from another country accepted us practically as their own came as a big surprise. It was a curve because with the friendship with Karia, it was obvious that like a lot of fans were coming also from that side. But I don't know, it's kind of weird that we have the only golden record not in Slovenia but in Finland. Yeah. You can imagine how weird it was for us last year, the first time we came to Finland to do some shows after Eurovision, for us to play places that we had never heard of before, like Turku and Tampere, and to have them sold out, like huge venues. In Turku there were 3,000 people, and we hadn't heard of the place like 1 month prior, which is insane. Yep. A few people were wondering if there is a possibility of maybe making a song with Kääriä. What do you say? There is always a possibility. I like how vague that is. Okay, sure. Never say never, said a wise man called Justin Bieber. Fans also wanted to know, what are your goals in music? Stay together. Global domination. I think creating as much music as possible together. The first stepping stone will be the 3rd studio album, so hopefully that happens in the time slot that we've set for ourselves, which is October this year. And then as Lasse said, global domination. Okay, one last question. What would you want to say to your Finnish fans? Well, we would like to say that obviously we are incredibly happy and thankful to each and every one of them for making us feel completely at home whenever we come to Finland. We had a beautiful time
on all of the gigs. This tour we also started in Helsinki with 2 beautiful shows. Keep listening to our music. Hopefully you're gonna like the 3rd studio album, and we're gonna see you on Ruisrock. Jep. Kiitos. Kiitos. Jatketaan keskustelua kommenteissa. Mikä Joker Outissa kolahtaa? Ootko käynyt keikoilla? Mä haluan kuulla kaiken teidän keikkakokemuksista. Kiitos, että sä katsoitte videon ja iso kiitos kaikille viestejä lähettäneille. Palataan ensi videolla. Bye!